No niin. Nyt on kansi purettu. Eilen loppu akku tosta kamerasta, niin mä en saanut kuvattua sitä teille, mutta kansi on nyt purettu, kaikki siitä on purettu, venttiilit ja valuventtiilit ja kaikki osat ja venttiiliohjurikumit ja jouset ja nokka-akseli. Kaikki on nyt purettu pois siitä, että nyt siis pitäisi muuta kuin vähän pesua ja puhdistusta ja kasaa päin ja tuo pitää katsoa nyt toi taso sitten, että tarviiko se käyttää koneistuksessa. Siinä näkyy vähän pieniä paineumia olevat tuossa sylinterien välissä. Mutta sen mä katon kanssa. Imukanavat on. Ei ole noin kohistukset ihan kyllä. Siinä olisi vähän vingulle töitä niin sanotusti noissa. Tuollakin on vähän pakokanavissa terävää ja tuolla on terävää. Ja en tiedä, täytyisikö vähän pikkasen vinguttaa niitä. Pikkasen vinguttaa, niin saisi vähän jouheemmaksi mun kanavat tosta. No. No joo, ei mitään. Ei auta kun ruveta pesemään ja putsaamaan näitä. No niin. Nyt on vähän osia pesty. Pesty ja putsattu. Venttiileitä on vähän putsattu tuossa. Ja. Hiomatahnalla pyöräyti venttiilit tuossa noin vaan. Hyvä tuli ja taso on nyt pyyhkästy niin. Semmoisella hiomatasolla hiomapaperin kanssa. Hyvä tuli. Näissä oli kaikissa sylintereiden välissä oli semmoset painaumat, niin mä hioin ne kaikki tasaiseksi liiaksi tosta noin. Pitää nyt sitten niin noin uudet tiivisteet sitten siinä hyvin ja vähän imukanavia pyöräytin tosta noin Oli niin järkyttävä kynnys tossa noin, niin pikkasen piti pyörää. Toivottavasti se ei tuo ruisku sekoitu ihan sekaisin tosta noin, mutta tää on nyt oikeastaan, tää kansi on nyt niin kasaamista vaille siihen vois kasailla venttiiliohjurikumit ja. Venttiilijouset ja noi paikalleen. Nokka-akselille mulla ei ole tefaa vielä uutta. Sitä ei voi kasata, mutta venttiilijouset voisi kasata jo paikalleen. Pitää nyt katsoa, miten mä tässä saan nyt yleensä taas kuvattua. Vähän huonosti tullut nyt taas kuvattua, kun emäntä lähti tonne pikkujouluihin ja mulla on lapset tossa vahittavana. Mulla on tossa venttiiliohjurikumit on, että mä pääsisin kyllä noin jouset tohon kasailee ja. Laittele sitten jo. Nämä venttiiliohjurikumit on sellaisia, että mä tykkään nämä laittaa aina mulla on joskus käynyt sellainen, että ne on remontin jälkeen, niin ne on sitten noussut ylös tosta sellainen. Tosta noin. Mä oon varmaan öljyn kanssa ne laittanut silloin ja sen jälkeen mä sitten niin on tehnytkin aina sellainen, että en mä oo niitä öljyn kanssa laittanut, ettei pääse käymään samalla lailla, että se nousee ylös siitä, niin. Ja voinko näyttää teille, että miten mä niitä on nyt laittanut.
Mulla on tossa uudet hiiletkin laturi, en tiedä. Pitää kurkata noi hiilet tosta laturista, että missä kunnossa ne on. Että jos tarvii vaihtaa, niin mä laitan uudet hiilet siihen. Ja. Startti pitäisi kans katsoa sitten, että tosiaan mä vähän pesin noita osia tossa tänään. Laittelin niitä ja laitetaanpas tuo tohon noin ja sitten missäs mulla on. Mulla on tuota spray cleaneria tällaisessa pumppupullossa, Motoneti spray cleaneria ja tota mä laitan nää aina tätä tällä lailla, mä laitan nämä elikkä spray cleaneria käytän niinku liukasteena tossa noin. Sitten kun se haehtuu siitä pois, niin se tota jämähtää tuo ohjuri kumi tohon nätisti paikalle. Ei sitä omia aikojaan sitten irtoa. Tällä lailla minä olen niitä nyt laittanut. Joskus mulle kävi tosissaan sellainen, että se tämmösen taisi olla tämmönen hyvin samanlainen Peugeotin moottori. 1.4 tämmönen TU3 koneen, niin tota siitä nousi kans remontin jälkeen noin ylös noin ohjurikumit. Tai ei ne tainnut kaikki nousta, jos mä nyt oikein muistan, mutta osa nousi niin aika lahjakkaasti ja se sit savutti sinistä, että siinä joutui tekemään sitten niin uusinta homman siihen, että toiseen kertaan. Noin ne menee nätisti. Nyt kun se haehtuu tuo puhdistusspray tuosta pois, niin se jämähtää siihen kuin tauti. Eikä nouse itseksiään pois. Joo. Semmonen homma ja tota nyt siihen pääsis sit laittamaan noita venttiileitä ja jousia paikalleen. Saa nyt nähdä, laitanko mä tänään vielä ne paikalleen siihen, mutta mulla on siihenkin semmonen hieno hieno systeemi, mulla on tämmönen. Purkaminenhan tosissaan tapahtui, niin lyömällä vaan mä moksaatin ne tota vasaran kanssa nuo lukot auki, mutta tota paikalleenhan ne on sitten laitettava tota puristimen kanssa. Laitetaan vähän tippakannulla öljyä. Ohjureihin öljyä. Noin, ja tää pitää nyt taas muistaa, että tää on niin hauska, kun ykkössylinteri on vauhtipyörä päässä. Pysyy taas tässä. Ettei me ajatuksissa sekaisin. Äkkiä menee ajatukset sekaisin ja jakohihnapuoleeseen päätyy pistää
mikä on tuolla merkitty ykköseksi tuossa. Tossa noin. Noin. Nyt minä voin näyttää teille, miten tää menee tällä minun puristimella. Jos ne menee, en mä tiedä meneekö ne. Pitäis saada tuo nyt tosta. Äsken mulla oli mattoveitsi tässä, mutta missä se nyt? Tuolla se on edelleenkin. Elikkä tonne pohjalle tulee prikka, jousi, sitten tulee toi retainerilevy tohon ja sitten tulee tää minun hieno työkalu. Näin. Ja sitten katsotaan, saadaanko tämä paketti puristettua kasaan vai lentääkö ne johonkin hevolan kuuseen siitä. Ui ui ui. Meinas jo lentää. Tää on aina vähän tällaisella. Ai ei, nyt se lentää tosta ihan väkisin. Tää on aina vähän tällaisella työkalulla. Kun ei ole ihan kääpäisiä työkaluja joka homma, niin välillä tää saattaa olla vähän tällaista nujuamista niin sanotusti. Mutta ei se mitään, kyllä tää tästä menee. Se on niin painava tuo, että se meinaa vähän vääntää. Noin. Katsotaanhan lentääkö ne kohta mihinkäs. Lukko. Ja toinen lukko. Saapa nähdä, saanko mä näitä tää. Noi. Milläs tuo alempi tonne saa? Ei oo ees magneettinen. Tää ei oo nyt ihan paras mahdollinen asento tälle asennukselle, mutta katsotaan nyt, miten tässä äijän käy. Ei, tuot putos tuo toinen. Nyt. Noin. Noin. Sillä viisiin. Se on kasassa. Se venttiili. Ei oo muuta kuin mä noin kasailen nuo loputkin tosta noin ja ja sitä rataa sitten. Mut pitää lähteä käymään tuolla sisällä, nyt tytöt huutelee jotakin. Niin. Ei mitään, palataan.